Nyt se vihdoin tulee. Mä menin lupaan tossa kuukauden verran sitten, että mä aloitan videoblogin. Ja Pia Koponen kysyi, että no koska tulee ensimmäinen. Tässä se nyt on. Mä en koskaan oo tykännyt niinku kirjoittamisesta ja mä en koskaan oo kokenut olevani siinä mitenkään hyvä. Ja nyt mulle on ihan niinku ihanan paljon sanottu sitä, että mun energia tarttuu ja mun positiivinen asenne on sellaista, että sitä pitäisi niinku jollain tavalla yrittää levittää maailmaan. Ja nyt mä saan tehdä sitä työkseni, mutta jotta se voisi levitä niinku kaikkiin suomalaisiin ihmisiin joku pieni semmonen innostuksen oivallus elämästä ja elämän ihanuudesta ja ainutlaatuisuudesta ja tämmöisestä, niin katsotaan, olisiko tällä jotain vaikutusta ihmisten elämiin. Ajan täällä juuri ihanassa kevätsäässä. Asfaltti on kuiva, joka tarkoittaa kevättä. Niin mä ajan täällä nyt Tampereelle Helsingistä ja mä aamulla jo mietin, että onko tänään se päivä, kun mä jotain kerron teille, mutta aamulla oli vielä sen verran väsynyt, ettei jaksanut alkaa miettiä sen enempää, mutta äsken puhuin yhden ihanan ihmisen kanssa, joka rupesi, tai itse asiassa mä rupesin puhumaan, koska mä kuulemma puhun niin paljon, että ei saa edes puheenvuoroa, mutta mä rupesin puhumaan intohimosta jostain syystä. Ja sen seurauksena tämä ihana ihminen, jonka kanssa mä juttelin, niin sanoi, että niin, intohimo on intoa ja himoa. Ja se on niin totta. Se on niin, mä en ole koskaan ajatellut sitä niin, että mitä se oikeasti se sana tarkoittaa. Ja se sana tarkoittaa nimenomaan, että niin, miten ihminen toimii. Se innostuu ja se himoitsee. Ja kun ne kaksi asiaa yhdistää, tulee intohimo, jonka myötä ihmiset niinku saattaa toteuttaa elämässään sellaisia asioita, joita ne ei ole edes koskaan osannut ajatella, että heistä on, tai he niinku tavallaan, että he koskaan tulisivat niinku todistamaan jotain juttua. Toiset on taiteilijoita, intohimoisia taiteilijoita, ja he laittaa koko sielunsa siihen tauluun tai taideteokseen. Ja toiset on intohimoisia missä tahansa harrastuksissa, työssä, yrittämisessä. Intohimoisia yrittäjiä mä oon saanut viimeisen puolen vuoden aikana esimerkiksi nähdä niin paljon, josta mulle tulee aivan mahtava hyvä mieli. Ja intohimo on toivois, että meillä kaikilla olisi intohimoa elämässä yhä enemmän ja enemmän. Toisinaan se vaikeuttaa asioita, toisinaan se helpottaa asioita, mutta mun mielestä kuitenkin se kaikista tärkein asia siinä intohimossa on se, että tehdään näissä meidän elämissä sellaisia asioita, joita me rakastetaan ja oikeasti saadaan paneutua ja voidaan paneutua niihin asioihin ja löydetään sitä kautta tälle elämälle joku kaikkien oma tarkoitus. En tiedä, oliko tässä mitään järkeä, mutta katsotaan mitä tää matsku on ja sitten katsotaan tuleeko tää sinne nettiin.